Sari-opettajan kanssa istutaan tässä Limingan kirkon sakastissa. Ja minä kysyn sulta muutaman kysymyksen tästä lusiakuoroperinteestä, että milloin sä tulit mukaan tähän? Alkuvuonna, kun olen tullut kuntaan töihin noin 15 vuotta sitten. No joo, ja tämähän olisi loppunut siihen. Mutta tämä on siitä lähti niin kuin räjähtäen. Siitä tuli koulun perinnettä. Kyllä, olihan se sitä ennenkin ollut perinnettä, sinun itsesi pitää. Niin, ja Limingassa on taidekoulua, sieltähän se on lähtöisin. Ja sitten mä kerran soitin Saara Aallon mummolle ja kysyin neuvoa, kun hän oli tuolla ruotsalaisella koululla opettajana. Niin mä kysyin, että miten lusia se kulkuu, miten se kuoro, miten sitä ohjataan. No niin. Ja siinä on käsikirjoitus ja näin. Niin. Se on se sama käsikirjoitus edelleenkin tässä. Elikkä, ei ole muuteltu paljon mitenkään. Joo, tässä välillä oli sitten, kun tuli Liminkaan noita pakolaisia, kiintiöpakolaisia 90-luvulla, niin Tunberg Helena teki käsikirjoituksen yhteen esitykseen. Ja siinä oli sitten Lucia Neitona, oli semmoinen tummahiuksinen pakolaistyttö, joka sitten ihan suomalaistui ja puhui hyvin suomea. Ja se oli aivan ihana esitys sekin. Ja sitten te olette jatkanut. Ja kuinka monta lasta siinä on? Miten se on se kuoro? Miten no, tänä vuonna meillä on aika pieni kuoro, että meillä on noin 60 lasta. Yleensä parhaimpina vuosina on ollut tuplat, eli reilusti yli 100. Joo, olen käynyt kyllä täällä ja joka kerta. Ei täältä voi olla pois. Ja aina te kolahdutatte tunteisiin, joo. Aina menee. Joo, ja kyllä sen tuntuu olevan monelle, ainakin aikuiselle, jotka tulee kuuntelemaan ja katsomaan, että ei joulu voi olla ilman lusiakuoroesitystä. Pitää olla, se kuuluu siihen. Ja sitä kai se perinne tarkoittaa. No kun noin sivusta katsoo, niin tehän ohjaatte niitä lapsia ja tyttöjä niin, kuin sillä, niin luontevasti, että niin kuin olisitte aina tehneet sitä. Ja me ollaan melkein aina tehtykin. Niin, Susanna opettaja on siinä myöskin. Ketä siinä on muita ollut? No siinä on ollut aina sitten, minä olen ollut aina ja sitten mulla on ollut näitä vaihtovia kavereita sitten siinä. Kyllä se on, kun tämä lusiakuoron määrä vain paisuu ja paisuu, niin kaipaa sitä toistakin ohjaajaa siihen jo. Jos yksin vetää 60 lasta, niin se ei ole haastavaa. Niin sen on pukemisen kannalta vai? No nythän me ollaan tässäkin jo niin paljon treenauttu, että nyt tehtiin tuo pukuhomma tässä ennen harjoituksia, että aikaisemmin meillä on ollut nekin ollut isossa vuotta tuolla kouluaikana pyörittää, mutta nyt me tehtiin tälleen päästi siitä, mistä aita on matalia ja helpoimalla. No joo, teillä on niin kuin tuosta vaan vetosolmussa kaikki aina, no, ajatuksissa on. Kyllä, että ei tarvi enää hirveästi, niin sitä, siihen käyttää aikaa. Että. No entäs tytöt, opettaako ne toisiaan? Kyllä, että meillä menee perinteenä tämä kakkosäänen opettelu, että vitos-kutosluokat laulaa aina sen kakkosäänen ja sitten siinä samalla ne oppii sen, kun ne on kuulleet edellisiltä vuodelta nämä pienemmät. No opettajan työ muuttuu kyllä tosi helpoksi, kun sen osaa niin kuin organisoida joiltakin osin. Joiltakin osin, kyllä vaan. Mutta täytyy, kyllä te kovasti teette töitä, kun siinä kuorojohtamisessa jo siinä on ihan käsivoimia tarvitaan. Joo, siinä kyllä habaa hyytyy äkkiä. Tämmöisen tottumattoman. No, tiedättekö te, minkälainen merkitys tuollaisella kuorolla tämmöisessä maalaispaikkakunnassa on? Kyllä, on se pikkuhiljaa valjennut, että ei ole ongelma ollut saada niinku vaikka rehtorilta lupaa, että meillä on molemmilla sijaiset huomiselle päivälle, että meillä on täysi esiintymisiä koko päivä, että ei me olla luokassa enää ollenkaan oman luokan kanssa. Se yksi päivä menee silloin. Voi että, no se on yksi askel taas tässä. Tai sitten olette tehneet niin ison työn, että sitten niin, ja se on näkyvä osa sitten meidän koulun ulkopuolista toimintaa myöskin, että ei ainoastaan koulussa esiinnytä, vaan käydään tuolla vanhuksille. Tänä vuonna mennään Vesper-kotiin esiintymään, että toisena vuonna ollaan joskus oltu seurakuntatalolla vanhusten pikkujouluissa esiintymässä. Tänä vuonna ne meni päällekkäin meidän oma joulujuhlassa, niin ei onnistunut se sitten. Miten tuon eri kielillä laulaminen, mikä siinä on kiinnostavaa? Lapsista se on hirveän hauskaa. Ja kyllähän sen kuulee, kun ne ruotsin ja italian kieliset laulut, kun kajahtaa, ne kajahtaa vähän niin kuin komiammin.
Minä sen italiankielisellä ollut historia on semmoinen, että mä sain siis siltä Airi-Aallolta sen. Ja, mutta kun me ei osattu lausua sitä, niin sitten oli semmoinen musiikinopettaja kuin Anna Major, jota kysyttiin, että miten ne sanat lausutaan. Ja se on sitten vuosien varrella pikkusen lausuminen muokkaantunut. Se on Liminkaan murteilla nyt. Ja sitten ruotsikin on sillä aika hauskasti lausuta, että sekin vuosittain vaihtelee vähän. Joo, ja se on, meillä on lapsille kirjoitettuna nuo sanat niin kuin ne lausutaan. Meillä oli jonkun aikaa, ne oli silleen niin kuin oikealla kielellä, no eihän me raukat osaa niitä, niin, eikä muistaneet tietenkään. No sitten me hokattiin, että ehkä ne vois kirjoittaa niin kuin ne lausut. Oi, että kyllä, no ehkä semmoista huumoria tarvitaan tässä hommassa, vai? Kyllä, aina. Ja onhan tämä niin valikoitunutta porukkaa, tämä Lucia Korolaiset, sehän tunnee niin kuin, kyllä näitä tämmöisiä, kun olisi niin kuin 40 tyttöä, jos olisi luokassa tätä porukkaa, niin ei olisi mikään ongelma varmaan pitää niin kuin kouluakaan. No, teillähän onkin jo puoli koulua melkein tässä mukana. Niin, no joo, onhan siinä. Niin, eli toinen puolihan on sitten poikia. No melkein, näinhän se on. Joo, kodeilta vähän vaaditaan kuitenkin. No, jonkin verran on pukuja pyydetty tekemään omalle lapselle, jos tahtoo. Joo. Meitä on pikkuhiljaa vuosien varrella nyt kertynyt tuota pukuvarastoa, niin meillä on aika paljon koulun puolesta. Ja mitä sinä lopuksi haluaisit vielä sanoa tästä Lucia-perinteestä Linnukan koulussa, eli Liminganlahden yhtenäiskoulussa? No, että toivottavasti se jatkuu ja ehkä se voi vuosien myötä myös vähän muotoutuakin ja uudistua, mutta hyvät perinteet on aina niin kuin tärkeitä olla, että Lucia-laulu ja Maa on niin kaunis, on ne meidän vakiolaulut ja sitten aina yksi uusi vuodessa, sen verran me uudistumme. Kiitos Sari Törmikoski. Kiitos.